Mitä, ollaanko Noin. nyt livessä vai mitä helvettiä? En minä tiedä. Tuskinpa. Ei kai. Ei. Jostain syystä niin tuo sinun ääni rupes mulla kuulumaan silleen vähän niinku levy jäis toistaa ihteensä. Levy jäi päälle. Ai jaa, mistähän se? En tiedä. Vittu mitä noi kyselee tuolla. Et miten punk ass bitches productionsi, miten se liittyy sun videoihin? Ja miten Dope Productions liittyy mun videoihin? Siis mitä vittua? Nehän on siis meidän oma tekemät jutut, niin totta kai nyt Niin. tuotantonimi, minkä alla niinku julkaisee videoita, niin sanotusti. No niin. No ihmiset on saatana ääliöitä, että ne ei tommoista tajua. Niin, me ollaan ilmeisesti livessä tossa. Ei me teitä haukuta silleen. Ei. Ei. Mutta Artturi ei voi sanoa, koska me ollaan livessä. Voi vittu! Busted!